Okay, this is where we start our trip. We are waiting Petteri, Rogge's son, in somewhere in Helsinki. And I don't know. And there's the van we are going to travel. And the alleys, the new architecture looks pretty boxy. Nothing special here, but that's the way it is now here. Yle toimittaa Petteri Häkkinen kuoli. Ai. Lauantai suunnitelmassa. Mikäs vika sille tuli? Se oli lähtenyt sen lausta fillarilla polkeen. No eikö sama liittyy afrikkalaisia? Ei ole. No sanotaan, niin ne on eri näköisiä. Niillä on... Mikäs tää oli tää kadun nimi? Helsinki. Ai Tallin Helsinki, joo joo. Mut eikö Helsinki katu ollut tossa ylempänä? Ei. Mikäs se oli tossa ylhäällä? Mikä se meni? Vaasan. Vaasan katu. Se oli se hyvä pimeät ja pulloja. Siellähän mä olin siinä tota Vaasan kadulla. Mä olin siinä lihakaupasteissa. Ja sit tässä oli jossain puisto tässä alla. Kun meillä oli juhlat siellä, niin se yksi kundi... Meillä oli turpiista oikein hyviä sitten. Sit se oli mennyt... Ne tuli meidän juhliin. Ja sitten seuraavana päivänä tuli poliisit ja se oli tapettu tuossa puistossa sen jälkeen. Me jouduttiin sitten kuulusteluun tuonne, mikä nyt se oli jossain tuolla Hesan keskustassa. Joo. Ja vanha Linnanmäki. Oh. No missä tämän kämpään se paperi on? Ei me olla mitään myyty. Niin, et infraat. No, siis lautatarha ja semmonen saamari, vähän kuin tattarisuo tää alue tässä. Niin, olihan tää vähän niinku näin, mut on ei näkä mitään kauniita nää talot, nää tommosia. Ei siinä kyllä arkkitehtilla ole paljon päätä painanut, kun se on tommosta suoraa viivaa vetänyt. No en tiedä. Se on siisti. Kato nyt totakin tönttöä tossa. Klarioni. Hotelli Klarion. Norjalaiset omistaa sen. Ehkä toikin arkkitehti olisi pitänyt olla tuolla Meilainen hotellissa. No mun mielestä toi on kyllä paljon... Aika iso ero. Mennäänkö me Finlandialla? Ei vai? Joo. Se lähtee nykyään. Joo, Adoben Premierea, miltä saa nää filmi tehty. Joo. Se on aika monimutkainen yritys. Aha, siinä on Petteri kahvilla ja Järkman tiukan näköisenä. Joo. Businessmies Järkman. Täällä on ravintola. Haluttaa sisäänpäin mennä. Joo, laivalle meni. Se on aika harvin. Kun se puhelin ja katsoi, menikö läpi? Ei voi olla täältä päässä. Ja se pitäisi olla nolla toleranssi täällä. Joo, niin kuin on. No, täällä ei saa olla mitään. Suomessa saa siitä olla jotain pientä. Aika pirullista, jos jäisi. Toimitusjohtaja, niin jos ne sanoo niin niiden äänet on mua vastaan, niin se on se toimitusjohtajan ääni, joka on tässä. Sehän ratkaisee. Ai niinkö se menee? Katsotaan vaan 50 prosenttia tasa. Niin. Joo. Eli sulla on määräämisoikeus sen kyllä. Niin, en mä tarvii enää mitään asuutta sieltä. Niin, sä saat sanoa mitä haluat. Ja muut pitää sun. Ikipäivä. Helsinki. Estonia. Tallin. Ja Räväl. Estonia going to Tartu, which is somewhere in the middle of the little country. Built by the Russians.
Ai tässä on tää, this is like a tunnel, tässä on niinku tunneli. Ai tässä tunneli. Kanjonin niin, mutta tää on tässä niinku alla. Tää on rakennettu tänne maan alapuolelle. Kanjonin tie. Ai jaa. Moni on jättänyt autonsa tähän ja mennyt junalla Tallinnaan. Kun ei tästä Tallinnaa kauhean pitkä matka. Siinä on juna odottamassa. Viimeksi tästä ajelin. Mä tulin läpi täältä, kun mä menin. Mä ostin sen sivuvaunun moottoripyörän tuon Jäkeen vastaan. Tiesin, että mulla oli semmonen. Ei. Joo, mä muistan. Venäläinen sivuvaunun moottori. Täältä mä sen hain silloin. Ai tästä kylästä vai? Ei tästä, kun sieltä Jäkeen vastaan. Tamsalu. Joo, tää on se Järvajaa, niin nyt sitten tämän kyllä tunnen tämän paikan. Tää ei oo paljon muuttunut siitä, kun mä viimeksi ajoin tästä läpi. Kaikki on yhtä vempalla. Näet sä tommosia taloja. Osa on vähän siistimpää, mutta... Tekee täällä uutta taloa vai? Ei, se näyttää suurtamme. Karvaoppeli. Aja suoraan eteenpäin kiertoliittymästä. Toinen erkanen niskaista. Onks tää... Tää on Tartujoki tää. Joo. Täällä on nää sipulifestivaalit ois ollut nyt sitten juuri tähän aikaan. Ai sipuli? Joo. Onks nää kovia sipulin kasvattajia siellä? Ja just tuolla Vörus ja siellä päin. Et jos me ajetaan sitä pikkutietä huomenna. Komea puisto tossa. Onks tää se sipulifestivaali just? Voipi olla. Risteilyaluskat. Ja McDonald's. Tässä on tää kaupamaa. Nyt me ollaan ihan keskustassa. Ai tää on keskusta? On. Ahaa, keskus on.
Ne kummajainen kuin suur munamäki. Ai. Ai pyst... Ai Voru. Mitä helvettiä? Tää on tie poikki. Pääseekö tuolta? Pääsee sieltä. Ei sieltä pääse. Pääsee. Ei pääse. Se on tie poikki. Siinä on kuin kuopamerkki. Ei, kun siinä oli ihan selvästi tiepoikki. Tämä on kiertynyt. Tämä menee keskustaan nyt tää. 100 metrin jälkeen käänny vasemmalle. Ja tossa on... tosta vasemmalle. Tossa on sitten se Verujärvi, näet se tuon rannassa. Mennäänkö sinne päin? Käänny vasemmalle. No mene nyt sitten. Se on kaunis paikka varmaan. Ei tuu ketään täältä. Vanhoja, ei näille oikein tehty mitään. Nämä on rakennettu ensimmäisen itsenäisyyden aikaan. Nämä on 60-70 vuotta vanhoja enemmän. Tässä on aika uusia taloja sitten. Joo. Järviranta tontti. Toi on ikivanha. Se on kuin Kuldarin talo, se on semmoinen helvetin. Hirsitalo. Kuldan kun ostit ton paikan, niin se ei kyllä maksanut siitä paljon paskaa. Ei se ole kyllä maksanut tuo pellolla. Ei sillä ollut varmaan peltoa siinä. Tai sit se on vuokrannut jollekin. Se on semmoinen sniidari se Kuldari, että ei se kyllä maksa mistään mitään ekstra. Tää on aika kiso kylä. Suomessa taisi joku saatana museokaupunki jo. Onhan tää ollut koskemattomana. Onks tää museokaupunki? Yli 60 vuotta. Sehän museoitu kaikki täällä, kun se oli Neuvostoliiton aika. Eihän ryssät mitään tehnyt näille kylille. Ja niin. Mä partioin täällä ja katsoin, että jengi pysyy muhteessa. Pyssy tolalla. Sitten se joku möi pullo viinaa jollekin, niin se oli kielletty, niin ne ampui sen silleen tien. 200 metrin jälkeen kaikki ajas suoraan eteenpäin kiertoliittymästä. Yksityiset oli kielletty. Valtio hoiteli kaikki kaupat.